Terve, terve! Se on Retromies Mäkinen tässä. Viime viikollahan ilmestyi tuolla Sarjismiehet podcastin puolella Retromiesten 4. jakso, mikä on täysin loogista, että Retromiehet podcastin jakso ilmestyy Sarjismiehet podcastin puolella, mutta vain YouTubessa, sillä Spotifyssa Retromiesten jaksot on ilmestyneet koko ajan Retromiehet-kanavalla. Joo. No, tämä jakso kuitenkin ilmestyy täällä Retromiesten YouTube-kanavan omalla puolella. Tosiaan, viime viikolla ilmestyi jakso, jossa kerrottiin siitä, kuinka minusta tuli teini-ikäisten mutantti-ninja-kilpikonnien keräilijä. Oikein mainio jakso. Jos et ole sitä käynyt vielä katsomassa, niin käypäs se katsomassa, se kuuluu katsoa ensin. Ja jos taas oot katsonut sen jo, niin käypä katsomassa se uudestaan ja kirjoita sinne kommenttikenttään, että tulevaisuuden Mikael käski minun kirjoittaa tämän, niin saa Hannukin vähän ihmettelemistä. Siinä samaisessa videossa tosiaan mainittiin, että täällä Retromiesten omalla YouTube-kanavalla tulee video, jossa kootaan tää Teenage Mutant Ninja Turtles Sewer Playset-niminen playsetti. Ja fiksuimmat teistä on varmasti päätelleet, että tää on nyt sitten se video. Tällä kanavalla ei ole vielä ihan järjettömästi tilaajia, joten arvostaisin suuresti, jos tilaisitte, kommentoisitte, hypettäisitte ja peukuttaisitte, niin saadaan tämäkin kanava liikkeelle. Tällä videolla siis avataan ja kootaan tämä playsetti, tai itse asiassa se kootaan menneisyydessä, sillä jos huomasitte, niin siinä aikaisemmassa videossa tämä playsetti on jo tuolla hyllyssä koottuna. Eli nyt mennään menneisyyteen, missä me kootaan tämä, mutta se tapahtuu nyt vasta tulevaisuudessa, eli vähän päästä. Eikö se ole täysin loogista? Tämä leikkisetti on tosiaan uusinta versio vuoden 1989 vastaavasta. Kaiken pitäisi olla suurin piirtein samanlaista kuin mitä ensimmäisessäkin versiossa, mutta ainoa asia, mikä on varmasti hiukan muuttunut, on laatikon takana olevat logot sekä se, että itse laatikko on hiukan pienempi. Viemäri tosissaan on kuitenkin täsmälleen samankokoinen. Aiemmin julkaistu Technodrome oli kuitenkin joutunut pienennyssäteen uhriksi ja oli kooltaan selvästi vanhaa pienempi. En kuitenkaan vertaa tätä vuonna 2025 ilmestynyttä leikkisettiä vuoden 1989 versioon, sillä minä en pienenä tällaista koskaan omistanut. Sillä yksi hahmo maksoi 69 markkaa ja tämä valtava setti siis 595 markkaa, eli samaan hintaan olisi saanut melkein 9 turtleja. Joten olin pakotettu tekemään omat settini pahvista. Näistä ei kuitenkaan ole säilynyt yhtään. Mutta sitten asiaan ja avaamaan itse pakettia. Paras ja kätevin välinehän tähän on tietenkin miekka, koska satun miekan omistamaan. Sitten käännellään ja koitetaan katsoa, että mistä suunnasta tämä oikeasti kannattaa avata niin, että kaikki osat ei tipu lattialle. Ja siinähän niitä nyt sitten on osia. Puhelinpylväs on heti oikein hienosti edustettuna. Pussitettuja osia, tarroja, lisää pussitettuja osia, sekä itse viemärin palaset.
Ja laatikko vielä pois, niin pääsee järjestelemään. Äänitän tätä audiota tosiaan täältä tulevaisuudesta käsin ja huomaan, että tässä on selkeästi miettinyt loppuun asti, enkä aio käyttää saksia tai vastaavia ihan periaatteesta. Joo. Joku fiksumpi lukisi ensin ohjeista, että mitä tarvitaan missäkin kohtaa ja avaisi pusseja sen mukaan, mutta minä nähtävästi avaan kaikki osat näkyville kerralla. Hahaha, sain teidät ja itseni hämättyä. Oikeesti minulla olikin nämä Fiskarsin sakset koko ajan mukanani. Joo, sitten voitaisiin ottaa tämä osuus vähän pikakelauksella, sillä muuten tässä menee vaikka kuinka pitkään. Paketissa olevat ohjeet on kyllä niin selkeät, että minäkin niitä osaan lukea. Ja suurin piirtein osaan myös noudattaa. Erään arvosteluvideon mukaan tarrat kannattaa laittaa paikoilleen ennen kuin napsauttaa palaset kohdilleen, sillä jälkeenpäin ne on hankalampi laittaa. Tämä kuulosti sen verran hyvältä neuvolta, että aloitetaan siitä. Videon mittaa katsoessani huomaankin, että tarrojen laittaminen vei melkein puolet koko kokoamisesta, ja niiden laittaminen myöhemmin olisi ollut tosiaan hyvin hankalaa. Ja siis se vei puolet koko videon ajasta, vaikka se on nopeutettuna, joten oikeasti sitä aikaa meni huomattavasti enemmän. Koska kasaamisessa kestää vielä aika pitkään, niin aion jättää teidät nyt hetkeksi rauhaan ja saatte samalla kuunnella Teenage Mutant Ninja Turtles Nintendon Overworld-temeä ja samalla katsella, kun minä rakennan tätä. Ja jos taas haluatte skipata siihen kohtaan, että minä jälleen kerran höpöttelen, niin voitte hypätä kohtaan 24 ja 46, niin jatketaan sieltä sitten.
Valmis! Ja koska tosiaan en ole tällaista ennen omistanut, niin täytyy tietenkin ensin varmistaa, että kaikki kohdat toimivat kunnolla. Aloitetaan siis. Hissi, joka kuljettaa turtlet viemäristä kadulle ja takaisin. Mutta uskaltaako ulos mennä ennen kuin on tarkistanut, onko siellä vihollisia? Sehän onnistuu tällä periskoopilla. Näethän siekin ilman kyselemättä, jot mie oo vartiomies, kun mie yhtenää katselen periskooppia. Vartiomieshän se sellainen. Mahtava swing action, heiluriliike siis, jolla voidaan kumota vihollisen ilkeät suunnitelmat ja tarvittaessa vihollinen itsekin. Ja täältä voi sitten kaataa limaa pahaa aavistamattomien kilvikonnien päälle, jos sattuu limaa omistamaan. Ja minähän omistan, tästä saat. Ja. Onpa epämiellyttävää. Joo, hauska juttu, mutta Tääkö se käydä oikein pesemässä? Ei kato. Yllättävän puhtaaksi tämäkin kuitenkin tuli. Täältä voi myös tiputtaa tämän piikikkään pallon, joka kuulemma on yksi helpoimmin hukkaan menevistä osista. Täältä viemäriaukosta voi kurkkia sekä kommentoida vihollisensa olemusta. Mikä megamunapää! Ja mitäs muuta? Tämän aidan voi kääntää toisinpäin. Nämä putket on voinut kiinnittää suoraan Technodromiin, mutta koska sitäkään minulla ei ole, niin tällä kertaa sitä ei kiinnitetä. Ja nyt kun tämän on saanut valmiiksi, niin tämän kanssahan voi ei kun siis minä olen 40, en minä leiki, minä asettelen nämä kaikki hahmot näytille. Donatello, jonka yksinkertainen puuseiväs riisuu kenet tahansa aseista. Raffaello, mahtavimmankin miekan kaari katkeaa tähän. Leonardo, hänen miekkailutaitonsa on vailla vertaa. Michelangelo, nuntsan pyörittelyn mestari ja pizzojen pyörittelyn mestari. Heidän sensensä Särö, joka tarvittaessa menee vaikka läpi harmaan kiven. April O'Neil, joka useasti kaapataan juonin edistämiseksi. Casey Jones, jonka aseet ovat mitä sattuu löytymään, sekä heidän vastustajansa Silppuri, joka on vaarallisempi kuin pesukone, ettäs tiedät. Rocksteady ja Bebop, joiden nimet ovat omituisia viittauksia jats-kulttuuriin. Food-sotilas, joka räjähtää pienimmästäkin kosketuksesta. Krang, jolla on aikamoiset aivot, eikä hänellä muuta oikein olekaan. Tämän lisäksi Ace Duck, Metalhead, joka tuli jonkun muun ostoksen yhteydessä, Baxter Stockman, jolta puuttuu melko paljon osia ja on muutenkin vähän kärsineen näköinen, eikä oikeastaan muita, sillä sivuhahmot ovat tylsiä. Ja siinähän se. Turtlesit eivät siis ole kadonneet aikojen saatossa yhtään minnekään, vaan edelleen sieltä tulee uusia elokuvia, sarjoja, figuureita, sarjakuvia ja ihan kaikkea. Ja kyllähän sekin jostain kertoo, että tällainen vuonna 1989 alun perin tullut lelu julkaistaan uudestaan, näin 40 vuotta myöhemmin. Melkein 40 vuotta myöhemmin. Kiitos tosiaan, että katsoitte taas tämänkin mainion videon. Muistakaa tilata kanava ja kommentoikaa, se on aina erityisen siistiä, kun tulee kommenttia. Retromiehiä voi tämän YouTuben lisäksi seurata muun muassa Instagramissa.
Ja myös minua, Mikael J. Mäkinen, eli Instagramissa Mikael J. Makinen, voi seurata Instagramissa. Minulta ja retromiehiltä tulee paljon tällaista figuuri- ja popkulttuurijuttua sinne. Nykyään enemmän kyllä taidan tehdä suurin piirtein kaiken sen tuolla Retromiehet-kanavalla, mutta omallekin Instagram-kanavalle tulee aina välillä kaiken näköistä. Eli seuratkaa minua ja retromiehiä ja sarjismiehiä ja Instagramissa seuraatte vähän kaikkea. Kyllä te tiedätte, miten Instagram toimii. Joo, ehkä on parempi lopettaa video jo tähän. Kiitokset katselusta. Se on morjes.